Okei, El Gato. Nyt sä jumalauta menit kusen koko homman. Tervehdys kaikki, tässä X82 ja tässä nyt on aika lailla vituttanut koko päivän. Ja edellisenkin päivän. Ja sitä edellisenkin. Koska tiedättekö miksi? No mäpä kerron. Ajattelin tossa muutama päivä sitten päivittää ton mun PVR:n. Eli ton millä mä kaappaan pelikuvaa mun arvosteluihin. Mulla oli ennen Hopog HD PVR Gaming Edition 2. Mä päivitin sen Elgato Game Capture HD 60S:ään. Eli toisin sanoen tähän perkeleeseen. Mä mietin, että wow, tässä on nyt kaikki mitä mä pystyn, mitä mä tarvitaan ainakin tähän asti. Pystyn pelaamaan pelejä suoraan mun ruudulta. Ja striimaamaan nyt vihdoinkin mun konsolipelejä. Mä ajattelin, että joo, tilasin tän heti. Se oli muutama päivä sitten. Ja se ei kunnollisesti vittu toiminut. Ei kun mä oon vittu tosissaan ja tää ei vittu toiminut. Tiedättekö miksi? No mäpä näytän. Olkaa hyvä. Juuri niin. Toi on vitun pelikuva. Just vittu tästä vehkeestä. Mä en yhtään tiedä onko se vitun ajuriongelmat tai sitten se vitun softa on paska. Mutta kuitenkin. Mua vituttaa nyt aivan saatanasti. Vittu 200 euroa meni, melkein 200 euroa meni tähän. En oo yhtään vitun iloinen. En oo vittu yhtään. Ja sitten mulla on sanottu, ei kun se on mun PC-ongelma. Mulla pitäisi olla i7-4790K tossa vitun koneessa. Parempi näytönohjaaja kuin Nvidia GTX 600-sarja. Ja yli 32 GB RAMia, kun toi tarvii 4. Ja sitten mulla pitäisi olla USB 3.0 portti, joka vitun mun emolevystä löytyy. Joten ei ole ongelma mun PC:ssä. Perkele. Vittu saatana. Ja tiedättekö mitä? Mä palautin ton, koska mä luulin, että se oli viallinen. Mä sainkin ton uudestaan justissa tänään. Ja sama vitun ongelma. Siis ei jumalauta. Siis se koko kaappaussofta on päivitetty uusimpaan. Toi vitun ajurit on päivitetty uusimpaan. Mikä vittu siinä voi olla mukaan ongelmana? En minä vaan vittu tiedä. Jos sanoo, että ei kun se olisi, mitä jos se olisi kaapeli? Toi HDMI-kaapeli siis. Mä oon kokeillut 4 tai 3 vitun HDMI-kaapelia ja silti sama vitun ongelma on niissä koko ajan. Sitten vielä ongelmana on se, että toi mun softa, millä se niinku kuvaa sitä pelikuvaa, ei oikeastaan haluaisi pyöriäkään. Siis jos se niinku tahdostaan haluaa, sitten pitää niinku pyydellä nätisti, että haluaako se vittu kaapata sitä pelikuvaa. Siis mitä vittua. Ja tiedättekö mitä? Mä aion pitää ton. Mä aion vielä pitää ton saman vitun laitteen. Tiedättekö miksi? Koska mä odotan, että jos Elgato näkee tän videon, ja mä en usko, että se on mahdollista edes, ellette vaan me ja jaa tätä videota Elgaton Facebookille, Twitterille ja YouTube-kanavalle, jos se on edes mahdollista. Mut ihan oikeesti tehkää se, koska se olisi ihan helvetin mahtavaa mulle. Mut kuitenkin, jos ne aikoo niinku korjata ton vehkeen, niin se olisi ihan vitu hyvä. Sillä mä tarvisin Instant Game View, mikä tossa laitteessa löytyy. Mutta nyt pitää vaan tohon Hoppogeen tyytyä nyt vielä muutama kuukausi tai vuosi. Tai aivan vitun sama. Tässä X82 ja tässä oli mun pikku rakeilut. Nähdään taas seuraavan kerran.